Niin, terve taas. Olemme tulleet. Arvatkaapas minne. Minäpä kierrän täältä ja näytän. Tjudum. Tuohon mökkiin olemme menossa. Sitä myös Turun linnaksi sanotaan. Mennäänpä katsomaan, mitä se pitää sisällään. Tule perässä. Olemme linnaan menossa. Teemme myös arvokkaita lintuhavaintoja. Suoraan edessämme meitä kohti on tulossa sepelkyyhky, kolumpa palumbus. Tuosta matkani käy, sinne me ollaan menossa. Otatko nyt kuvaa? Sen jälkeen tällä ei ole tehty mitään muuta kuin peruskorjauksia, että mitään uutta tähän linnaan ei ole sen jälkeen tullut. Aika pitkä, aika vanha linna. Nyt aloitamme tämän linnan kierroksen. Ennekin pitäisi ehkä olla ensiksi jo tuopattu kierros, mutta päätimme tehdä täällä ihan oman kierroksen. Ja minä toimin sitten tavallaan tämän ryhmän matkaoppaani. Tässä on Turun linnan kierroskossa. Hieno. Täällä pitää olla myös varovainen, ettei ajaudu väärään paikkaan. Jaa, enpä olisi tiennytkään, että keskiajallakin oli jo jäätelöä tämmöisiä pakastin kaappeja. Olemme kuitenkin keskiaikaisella kirjassa, mutta on niilläkin ollut jäätelöä. No, ei se ole ollut niin hankkia tässä elämä silloin ollenkaan. No nyt pääsee toivomaan, mitä haluaa. Ja on tärkeää, että ei kerro, mitä toivoo. Minä toivon, että... Sitä ei saanut kertoa. Eikä kertonutkaan. Ja kultaa. Hyvä on myös välillä tarkistaa, että auto on tallella. Ja onneksi se on tallella. Voimme jatkaa kierrosta hyville turvallisin mielin. Niin varmaan mennään sieltä. Niin me mennään, muistan, me mennään siitä. Ohoja. Oli aika rankka kierros Turun linnassa. Siellä sai mennä portaita ylös ja alas. Mutta sieltä hujautimme syömään ja sen jälkeen tänne Juliaan. Ja Juliasta meille annettiin tämmöinen melko pieni tällainen huone. Mutta eiköhän me tässä mahduta olemaan. Nyt olisi tarkoitus, että otetaan pienet, ei nyt parhaat levot, mutta tässä vähän aikaa huilataan. Sen jälkeen vedetään uimakamppeet kassiin ja lähdetään Karibialle. Hei hei taas ensi kertaan.